Terve! Tänään meillä on käsittelyssä ratkaistaan ratkaisemattomia mysteereitä sarjassa yksi maailman kalleimpia murhatutkimuksia. Nimittäin Ulf Palven murha on ollut jo vuodesta 1986, jolloin se murha tapahtui, niin aktiivisena tutkimuksen alla tähän asti vuoteen 2020. Ulf Palme ei kuitenkaan ollut kuka tahansa henkilö, vaan hän oli Ruotsin pääministeri, joka hyvin tällaisilla radikaaleilla mielipiteillään nousi erityisesti esille ja herätti vahvasti mielipiteitä sekä Ruotsissa että ulkomailla. Ja nythän kesäkuussa tuli tiedotus siitä, että tämä murhatutkimusta ei aiota enää jatkaa. Tämä johtui siitä, että he koki, että tämänhetkiset tutkintalinjat on sen verran vesiperiä, että ei niistä päästä puuta pidemmälle. Kaikki pääepäilyt oikeastaan on jo menehtyneitä henkilöitä, joten siinäkin mielessä koettiin ehkä vähän tarpeettomaksi tämän asian jatkaminen. Yli 57 miljoonaa euroa resursseja tähän kuitenkin onnistuttiin hassaamaan. Ja tosiaan vieläkään ei Ulf Palmen murhaajaa ole ratkaistu. Jos sä tykkäät näistä videoista, niin paina tuota tykkäysnappia, niin mä tiedän, että sä haluat nähdä näitä lisää. Ja paina myös tilausnappia, niin sä aina näet, milloin multa tulee uusi video. Mennään nyt keissin pariin. Heinäkuun 28. päivä 1986. 59-vuotias Ulf Palme ja hänen vaimonsa Lisbeth Palme meni leffaan illalla. Ulf Palmen poika ja hänen tyttöystävä oli mukana katsomassa tätä leffaa. Ja leffa päättyi silleen 11 aikaa illalla about. Kotoa Ulf Palme ja Lisbeth Palme lähti vähän ennen 7:30. Ja leffasta he lähti pois varti yli 11. Palmet oli liikkeellä ilman mitään turvamiehiä. Tukholman ydinkeskustassa Sveavägenillä kello 23.21 mies ampui 2 luotia, joista toinen osui Ulf Palmea selkään ja toinen raapas Lisbeth Palmea. Muutamassa minuutissa poliisit on paikalla ja kiidättävät Palmen sairaalaan, jossa hänet sitten julistetaan kuolleeksi kello 00.06. Murhamies pakenee paikalta tunnel Wageniä pitkin portaat ylös, ja hänen pakenemisestaan oli useita silmännäkiä havaintoja, mutta vieläkään ei ole tietoa, kuka kaiken tämän takana oli oikeastaan. Mennään tarkempiin yksityiskohtiin. Leffassa siis Palmet olivat pojan ja hänen tyttöystävänsä kanssa. Murha-aseeksi pääteltiin tällainen Smith & Wesson Model 28, ja näitä oli Ruotsissa noin 4000 rekisteröitynä. 10 näistä oli ilmoitettu varastetuiksi, ja poliisit hyvällä menestyksellä saikin näitä käsiinsä, mutta tulokset. Murhaajan tiedettiin paineen Sveavägeniltä, portaita ylös Malmskillnadsgatanille ja David Pakareskaattalle. Tästä eteenpäin murhaaja olin paikasta ei tiedetä mitään. Kuten aina näissä selvittämättömissä rikoksissa, yleensä kaikki pohjautuu siihen, että nämä ensimmäisten hetkien poliisityö niin on ollut epäonnistunutta ja ollaan tehty paljon virheitä. Poliisit ei kuunnellut silminnäkijöitä ja ottanut heidän yhteystietoja niin tarkasti vastaan, kun olisi ehkä toivottu heti alkuunsa. He ei myöskään pitänyt Engströmiä vahvana epäiltynä, vaikka hän oli tällä murhapaikalla läsnä. Lisäksi heti tämän tapahtuman tapahduttua poliiseja ei aluksi kutsuttu tarpeeksi paikalle tarpeeksi nopeasti. Tuntomerkit yleensä tästä henkilöstä oli tumma pitkä takki, joku hattu ja pieni laukku. Lisäksi hänen sanottiin olevan noin 180 senttiä pitkä. Lisbeth Palmen varhainen tuntomerkki, minkä hän antoi, oli kuitenkin sininen toppatakki ja päälain peittävä pipo. Noin 130 ihmistä on tunnustanut tämän Ulf Palmen murhan. Tutkimukset on osoittanut kuitenkin nämä kaikki hyvin epätodennäköisiksi. Mullekin tulee paljon viestejä joistakin näistä mun keisseistä, mitä mä oon tutkinut, jossa sanotaan, että ei mut tää tunnusta sen murhaa, että ei tässä ole mitään epäselvää. Mutta ongelma onkin se, että ihmiset on niin outoja jotkut, että ne haluaa tunnustaa ja ottaa krediitin jostain ratkaisemattomasta murhasta, että joo, kyllä se oli minä, joka tämän teki. Niin sen takia ei voi täysin luottaa siihen, jos joku tunnustaa murhan. Yksi tärkeimpiä yksityiskohtia, joka mutkistaa tätä koko prosessia, on se, että 1980-luvulla Ulf Palmeen kohtaan koettiin paljon vihaa. Palmella oli poikkeuksellisen vahvoja mielipiteitä ja hän otti paljon kantaa muun muassa ulkopolitiikkaan. Hän vastusti Etelä-Afrikan apartheid-hallintoa
ja monet piti Palmea tällaisena Neuvostoliiton kaverina. Palme myös kannatti kattavaa sosiaaliturvaa ja poliisit oli yleisesti Palmea vähän vastaan. Ja tää viha oli ihan oikeesti niin aitoa, että baareissa oli esimerkiksi tikkatauluja, jossa on Palmen kuva. Oli myös tällaisia tarroja, jossa luki, että käyttäkää kondoomia, niin ei synny uusia Palmeja. Epäiltyjä on monta ja teoriat on villejä ja siitäkin vielä villimpiä, joten hypätään käsittelemään, minkälaisia pääepäiltyjä tässä keississä oli. Krister Pettersson. Pettersson oli henkilö, jonka Lisbeth Palme tunnisti murhaajaksi. Aikanaan hänet jopa tuomittiin vuonna 1989, mutta sittemmin oikeus tutki tätä asiaa tarkemmin ja totesi, että ei ole riittäviä todisteita tähän hänen tuomioonsa. Tämän takia hänet siis vapautettiin puutteellisten todisteiden takia. Petterssonilla oli sellainen tausta, että hän oli aikanaan 70-luvulla tappanut jonkun sivullisen satunnaisen henkilön kadulla, ja hänen tiedettiin olevan vahvasti päihdeongelmainen. Moni Ruotsissa uskoo yhä Petterssonin syyllisyyteen, ja Pettersson on itse asiassa menehtynyt vuonna 2004. Eräs tässä asiassa kuitenkin merkittävä juttu on se, että tällainen yksi päätodistaja nimeltä Lars on ollut tämän portaikon, mistä murhaaja on paennut, niin yläpäässä hän on kuullut laukauksen ja sen takia piiloutunut siihen seinustalle ja nähnyt, kun tämä murhaaja juoksi hänen ohitseen. Tämä kyseinen Lars on samalta alueelta kotoisin kuin Pettersson, joten hän olisi sanoinsa mukaan tunnistanut Petterssonin, jos se olisi ollut Pettersson. Hänen mukaansa siis Pettersson ei todellakaan ollut se mies, kuka juoksi hänen ohitseen. Tämä siis merkitsi sitä, että Pettersson ei olisi murhaaja tämän todistajan mukaan. Engström, eli Skandia-mies. Kyseinen kaveri poistui töistä tällaista Skandia-talosta, jonka takia tulee tämä nimi Skandia-mies. Hän leimasi kellokorttinsa töistä ulos kello 23.19, eli vaan 2 minuuttia ennen tätä murhatapahtumaa. Ja tämä talo sijaitsee noin 50 metrin päässä tästä murhapaikasta. Engström oli yksi tämän tapauksen silminnäkijöitä, mutta häntä ei koskaan kuultu epäiltynä, vaikka tässä hänen silminnäkijäkertomuksessa oli tosi paljon epäjohdonmukaisuuksia. Engström väitti antaneensa Palmelle ensiapua jutelleensa Lisbethille ja poliiseille tässä murhapaikalla. Hän sanoi, että poliisit ei oikein kunnolla kuunnellut häntä, mutta kukaan näistä tällä rikospaikalla olleista poliiseista, eikä tämä Lisbeth Palme, ei muista sitä, että tämä Engström olisi ollut siellä paikalla tai jutellut heille. Monien silmännäkijöiden kuvailut myös tästä tekijästä matchaisi hyvin tähän Stig Engströmiin, koska hänellä oli päällään tällainen tumma pitkä takki, hänellä oli tää pieni laukku, hänellä oli hattu päässä. Engströmin vaimo kuitenkin sanoi, että hän on täysin varma miehensä syyttömyydestä. Yksi vahva todiste, joka puoltaa Stig Engströmin syyttömyyttä, on se, että hän kertoi poliisille, että hän kuuli Lisbethin kuvailleen murhaajaa, että hän oli siniseen toppatakkiin pukeutunut ja hattu päässä. Tämä ei ollut silloin julkista tietoa, kun Engström tästä sanoi, joten voisi olettaa, että hän olisi ehkä ollut siinä tapahtumapaikalla sitten oikeastikin jälkeenpäin. Murhaaja, joka pakeni portaita ylös nopeasti, niin ei olisi tietysti tätä kuullut. Engström kuitenkin on myös menehtynyt vuonna 2000, eli 20 vuotta sitten. Kurdijärjestö PKK. Tämän tutkinnan alkupuolella poliisi keskittyi oikeastaan ainoastaan tällaiseen Kurdistanin työväenpuolueeseen, eli PKK-järjestöön. Tämän tutkintalinjan pohjana oli, että oli kuultu tällainen validi uhkaus siitä, että joku halusi murhata Palmen. Tämä tutkintalinja kuitenkin kuihtui nopeasti kasaan, ja sitten ruvettiin vuonna 1987 keskittymään oikeastaan muihin tutkintalinjoihin kuin tähän. Etelä-Afrikan tiedustelupalvelu. Palme vastusti avoimesti Etelä-Afrikan apartheid-hallintoa, ja jotkut jopa uskoo, että Etelä-Afrikan tiedustelupalvelu järjesti tämän murhan. Etelä-Afrikan entinen turvallisuuspalvelun upseeri Eugene de Kock todisti tämän puolesta myös vuonna 1996. Tästä, että Etelä-Afrikka olisi lähettänyt jonkun salamurhaajan Palmen perään, ei ole kuitenkaan mitään todisteita eikä mitään näyttöä. CIA:n agentti oli tämän takana. CIA ei ole tietenkään osallisuuttaan mitenkään tähän myöntänyt, mutta on useita eri epäilyjä eri agenttien osallisuudesta. Ulf Palme oli nimittäin vastustanut myös Vietnamin sotaa vahvasti, ja tästäkin kannanotosta hän oli saanut uhkauksia. Tuli myös tieto, että Chiilessä oli suunniteltu Ulf Palmen murhaaja vuonna 1977. Michael Townley on tällainen tunnettu palkkamurhaaja, joka on CIA:n leivissäkin ollut, ja hän on muun muassa salamurhannut Chilen puolustusministeri Orlando Letelierin. Townley on myös myöntänyt, että hän olisi 70-luvulla saanut määräyksen
Palmen murhaamiseksi. Christer Andersson. Poliisi pyyti kaikki murha-aseeksi oletetut aseet tällaiseen koeammuntaan. Vaihtoehtoja oli tarjolla noin 450 ja vain yksi jätti ilmoittamatta ja se oli Andersson. Tämä kyseinen henkilö oli avoin Ulf Palmen vihaaja ja hän harrasti ampumista. Hän kuitenkin kertoi myyneensä tämän aseensa rahapulassa ulkomaalaistaustaiselle miehelle. Viimeinen, mutta ei vähäisi epäilty, Viktor Gunnarsson. Hänet tunnettiin mediassa nimellä 33-vuotias ja hän oli 33-vuotias. Hän oli mukana äärioikeistolaisessa liikkeessä. Häntä kuulusteltiin epäiltyne ja sitten häntä puhelin kuunneltiin pari vuotta. Ja sitten kun Pettersson tuomittiin 1989, suurimmat epäilyt häntä kohtaan kuitenkin sitten kuivukoko. Tähän on varsin mutkikas keissi ja tähän todennäköisesti ei tulla koskaan saamaan virallista kantaa, kun Ruotsista tuli nyt tieto, että tämä tutkinta on virallisesti lopetettu. Tuntuu, että tässä keississä on merkittävän paljon tehty sellaisia tyhmiä virheitä ja huolimattomuusvirheitä alkuvaiheessa, jonka takia tämä nyt on aika hankala. Tämä asia nyt silleen kuitenkin jonkin verran tutkineena, niin mä henkilökohtaisesti en usko, että tämä kurrijärjestö PKK on tämän asian takana. En myöskään usko tähän Etelä-Afrikan juttuun. Olisi aikamoinen tempaus, että poliitikko pistetään hengiltä toisesta maasta sen takia, kun se avoimesti vastustaa Etelä-Afrikan hallintoa. En usko, että niin pitkälle oltaisiin lähdetty menee. Eikä myöskään oikeastaan sellaisen salamurhaajan järisyttävään ammattimaisuuteen viittaa tämä tapaus. Aika monta silminnäkijää vilkkaalla kadulla ja lähikontaktista ammuttu. Christer Pettersson on hyvin tällainen houkutteleva epäilty, koska Lisbeth Palme itse uskoo Christer Petterssonin olleen syyllinen ja hänet tunnistettiin tällaista line-upista, eli laittaa ihmisiä vierekkäin ja sitten Lisbeth Palme osoitti, että kuka hänen mielestään on se murhaaja, mutta tässä kuulemma tehtiin sellainen merkittävä virhe, että laitettiin sellaisia tavallisia kunnon kansalaisia, joiden suurimman osa ammatti oli kuulemma poliisi, niin siihen line-upiin, ja sitten siellä oli yksi Christer Pettersson, jolla on taustalla monen vuoden päihdeongelmat, niin on aika helppo sanoa, kuka ei erottaudu edukseen siitä rivistä. Tämä line-up-tunnistus tehtiin myös 2 vuotta tämän tapahtuman jälkeen, joten ei ollut ehkä tuoreemmassa muistissa enää tämän henkilön kasvonpiirteet. CIA-teoriot on aina kanssa jännittäviä, mutta en mä nyt tänäänkään lähde salaliittolinjalle. Selkein epäilty mun mielestä, jos jatkuvasti on jotain epäselviä, pieniä yksityiskohtia, jotka menee pieleen ja jonka tarinassa on jatkuvia aukkoja ja näiden todisteiden perusteella, mitä meillä on, niin mun henkilökohtainen epäilys on, että todennäköisin murha epäilty tässä Ulf Palmen keississä on Skandia-mies eli Stig Engström. Tämän kaverin koko tarina on yhtä käsittämätöntä savuverhoa. Hän kertoo olleensa koko illan työpaikallaan ennen kuin lähti tällöin 23.19, mutta oikeasti hän oli poistunut jo aiemmin työpaikaltaan hetkeksi ja palannut sitten takaisin. Engström myös kertoo antaneensa ensiapua Ulf Palmelle ja jutelleensa Lisbeth Palmelle tämän tapahtuman jälkeen. Ja kumpikaan ei vaikuta siltä, että kukaan pystyisi todistamaan tämän asian puolesta. Hänen silminnäkijä kuvailunsa tästä murhahenkilöstä on myös täysin erilainen kuin muilla, kun taas muiden kuvailut on täysin Engströminlaiset. Engströmillä oli kytköksiä tällaisiin palmevastaisiin henkilöihin ja hänellä oli kaveri, joka oli todella kova aseharrastaja, jolta sitten hänellä olisi saattanut olla yhteys tähän murha-aseeseen. Kun hän oli poistunut työpaikaltaan illalla aikaisemmin, joskus 8 ja 9 välillä, niin on täysin mahdollista, että hän olisi nähnyt Palmet ja sitten lähtenyt hakemaan tätä murha-asetta, jonka jälkeen hän on sitten oottanut iltaa siinä Skandia-talolla, poistunut sieltä, leimannut kellokortin ja käynyt tekemässä tämän murhatyön. Hän on tämän tapahtuman jälkeen mahdollisesti päätynyt tällaiseen ratkaisuun, että jos hän on aktiivinen mediassa ja aktiivinen kertomaan itse poliisille omia havaintojaan ja olemaan tällainen aktiivinen silminnäkijä, niin että häntä olisi vaikeampi yhdistää tähän murhatekoon. Siinä mielessä se toimii, että tämä asia on vieläkin selvittämättä, mutta kyllähän hän itsensä hyvin tämän tapauksen keskiöön myös veti siinä samalla. 90-luvulla hän on antanut tällaisen ehkä hieman karmivan haastattelun, jossa Engström kertoo ajatuksiaan, että kuinka hän olisi toiminut ja ajatellut, jos hän olisi tämä murhaaja. Tässä ote siitä Engströmin haastattelusta. Ajattele, jos ihailtu pääministeri sitten tiuskaiseekin asianomaiselle halveksuvalla tavalla. Jotkut meistä suuttuvat siitä, jos heidät torjutaan ja jos heille käännetään selkä. Jos joku meistä kävelee ympärinsä aseen kanssa, niin ehkä tartumme tilaisuuteen sellaisena hetkenä.
Viha kiehuu yli, otamme muutamia askelia miehen perään, laitamme käden hänen olkapäälleen pysäyttääksemme hänet. Senkin piru. Bang! Näin ollen mun arvio tästä Oluf Palmen murhasta olisi se, että homman taustalla näiden todisteiden valossa olisi Stig Engström. Ja murha ei selvinnyt alkuvaiheissa yksinkertaisesti sen takia, että poliisi ei tajunnut ottaa häntä epäiltynä kuultavaksi, jonka takia ei sitten pystytty tekemään kunnon tutkintaa häneen liittyen. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kertokaa, mitä tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäätte tosiaan tästä Ratkaistaan ratkaisemattomia mysteereitä-sarjasta, niin laittakaa peukkua. Sitten mä tiedän, että te haluatte nähdä näitä lisää. Painakaa myös tilausnappia, niin näette jatkossakin mun videot. Teitä on tullut tosi kivasti viime aikoina lisää, ja se on tosi jees, kun kanava kasvaa. Kertokaa, mitä keissejä te haluatte, että mä käsittelen seuraavaksi. Kertokaa myös, että ootteko sitä mieltä, että mä päädyin oikeaan ratkaisuun, vai onko teidän mielestä joku toinen henkilö epäilyttävämpi. Ja ei muuta kuin erittäin hyvää päivänjatkoa ja moro!